loukkaantuminen tai joku. Henkinen loukkaantuminen. Siltä se vaikuttaa ainakin se päivissuun. Vittu se on mitattu, sitä mitattu oikein huolella. Isompien verkkokaisten sarjan Pino Liesemäen osaottelu on käyty. Ja voittaja on FFP Kalle Ryömäs. Kunnoatte sitä ranteet. Morjaa. Kyllä Ville Are Kallio. Toinen osaottelu käydään. FFG, Mikko Karvosen ja Turun seuran Olli-Pekko Laineen välillä. Ei lähe, ei lähe! Kaardi kiinni taas sille. Käsi kiinni sinne lattiolle ja nosti ylös. Mulla on vähän yritys, vähän yritys. Ja sinne selalle. Se jalka, kun se tarjoaa. Noin. 3,5 minuuttia kunnolla siitä ranteesta. Älä anna ottaa sen otteen. Ota itenne käden kaupuun. Nyt pyytämme Kolme
Siinä on pienessä edessä. Kolme voittoa. Käyty. Ja pisteen. 4-2. Espoon takaa Jukka Järvinen, joka saattaa tilanteeksi 1-1. Jarno Tavila 1.